Ah, onpa lämmin tuli. Älä valehtele! Seis! Te ootte niinku penikoita. Kerrotaan vaikka kummitustarina. Jos nää kerrot tommosia tarinoita, niin mä kerron 100 kertaa paremmin kuin sää. Kuka on laittanut vessapaperin väärinpäin? Miss, come to fix your pipes, man. Mulla on paras tarina, se on paremmin kuin teillä molemmilla yhteensä.